Ja se on U-turnin aika. Tänä vuonna 2011 teemana on Solid Rock. Eli eiköhän mennä. Ja menoks. Nytten taas on U-turnin aika. Ja mitkäs on fiilarit? Innolla odotan. Kyllä. Henrikki, kiva nähdä. Päätitte tulla. Kyllä. Ja miksi? No tultiin katsoa, että minkälaista meininkiä nuorilla nykyään on. Ja mitkä odotukset? No hyvät varsinkin, hyviä bändejä. En ole koskaan täällä ollut, että varmaan, kyllä on kuullut, että ihan hauskaa varmaan tulossa. Jee, tästä tulee hyvä ilta. No niin, ja löytyypäs Hanna, tämmöisten herkkuluomusten tekijä. Elikkä hei Hanna, ja kerropas missä ollaan. Me ollaan U-Turnin kahvilassa ja täällä on tänään luvassa sellaisia herkkuja, että kaikki tänne vaan. Tänään paistettuja munkkeja, pullaa, cupcakeseja, kyllä kelpaa. Ja sitten täällä on tällaisia komeita seilarimiehiä myymässä. Kaikki tänne siis. Ja muutama asiakaskin on löytänyt tänne. Oletko tyytyväinen? Todellakin. Mitä juot? Kaakao. Ja maistuuko? Ei. Kauheeta. Se täytyy elintasoa pitää yllä ja saada pikkasen tänne vatsan täytettä, kun tuntuu, että tuuli vie välillä. Niin tää on kuulemma tosi hyvä joku minttukrokantti jutska. Joo. Sehän melkein jo tulee tosta imasemalla, mutta... ja sitten päälle päätäks tuonne munkki. Joo. Miten on mennyt? Loistavasti, kiitos. Nyt tukka on ajettu ja sillä tavalla, niin ei mitään hätää, kaikki hyvin. No niin, hei Vili, Linssi Lude. Täällä sitä ollaan. Aika hyvä traileri. Ole jo. Tykkäsitkö olla siinä? Kyllä. Miten siltä muuten on mennyt? Oikein maukkaasti. Hyvä, eli maistunut on. On. Mitäs teillä muilla menee? Hyvin. Entäs sulla? Ihan kivasti. No kiva. No niin, mitäs keittiöllä menee? Sika hyvin. Ootko syönyt? Sika. Munkit on leivottu. On. Mitä muuta? Pullaa. Ootko muuta tehnyt? Paistanut 400 patonkia. No se on jo aika saavutus. Kuka sieltä tuli? Me haastatellaan nytten ketä? Latua haastatellaan. Moi! Miten menee? Ihan hyvin. Millaista on ollut? Ihan mukavaa. Ei toi onnistu nytten. Heikkoa. Hei Puli Vei! No moi. Miten menee?
Täällä on kivaa. Ootko ihan niinku järjissäs? Hyvä, hyvä. Ja täällähän on innokkaita kasvoja. Mitä sä haluat sanoa, Ansku? Hyvä meininki! Uhu. No niin, Arska DJ, miten menee? Joo, ei ääni mennyt. Laitaanko susta ääntä? Ei kuulu mitään ääntä. Miten sä oot valinnut nämä biisit? En mä tiedä. Onks siisti olla täällä ylhäällä ja kattoo tonne alas? Ei kato nyt tota meininkiä, aika hiljasta toi on. Ei paljon tuolia, hyvä kun jengi tanssii, mut muuten tää on tämmöstä aika yksinäistä hommaa. Joo, no me tultiin käymään. Kiva. Pitää vaihtaa biisi tästä kohta. Joo, tsemiä. Yo man. Moi. Kerro jotain U-Turn tapahtumasta. Tää on mahtavaa. Joka vuosi aina vaan parempi. Onks tänä vuonna eniten jengiä koskaan? Vähän vaikea muuten sanoa, mutta ainakin aluksi oli. Ainakin aluksi oli. Toivotaan, että vielä myöhemmin olisi vähän lisää tulise. Joo, niinpä. Mikä meininki? Hyvä meininki. Joo, ihan hyvä meininki. Ihan hyvä meininki, joo. Rento meininki. Ja sieltähän saapuu Peetu. Ja mikäs on tää patongin? Ihan hyvä patonki. Kova meininki. Onko Petteri juonut vähän simaa? Ja miltä maistuu tää Teijon ihmeellisyys? Ei ehkä näy kuvassa, mutta on ihan sairaan hyvä. Oisko uskonut? HK on sininen patongin välissä. Todellakin. Parasta. Joo, ja mitäs nää nyt loppuilta? Patonkia vaan. Kuudes menee. Joo, tää 3D-lasit, niin olis tää nyt hitti tänä vuonna? Oli. Hyvä. Hyvät juonnot.